Selvä ensi. Matkaa seuraavaan pisteeseen. Täällä 15. Kuittaan. Seuraava piste. Matkalla ollaan. Täällä 16. Joo, seuraavaan pisteeseen.
12. Thank you.
15. Jumalauta! Ampukaa se alas äkkiä! Täällä 16. Tulossa ollaan! Ampukaa toi mun takaa! Täällä 5. Täällä 6. Tulossa ollaan! Voi perkele! Tätittäkää se pois minun perästä! Thank you.
15. Jumalauta! Ne on ryssätelessä, jättäkää. Täällä 14. Se putoaa varmasti.
toden. Torni kuulee, voitte laskeutua. Kuutonen. Täällä torni, keskeyttäkää lasku. Toista, keskeyttäkää lasku. Täällä kutonen. Selvä, kerran. Täällä torni, keskeyttäkää lasku.